Olen Risto Hartikainen, sateenkaarisenioreiden puheenjohtaja. Lisäksi olen SETAn hallituksen jäsen ja HIV-säätiön hallituksen varapuheenjohtaja. Sateenkaariseniorit on lähtöisin jo vuonna 2012. SETAlla aloitettiin seniorityö. Lähti sitten suunnitelmat siitä, että saataisiin Suomeen laatusertifikaatti ikääntyneiden palveluihin, joka olisi sateenkaarisertifikaatti. 1.12. television perjantai-ohjelmassa me ollaan mukana. Ja se on hyvä päivä sinänsä, koska se on maailman AIDS-päivä. Samalla pystyn tuomaan tämän HIVin sinne esiin, ettei unohdeta sitä, että puhutaan taudista, joka on tappava ilman hoitoa. Aina on hyvä muistaa, että lääkitty HIV ei tartu. Laitetaan homojen syyksi sitä, että maailmassa on tämä HIV. Se on ollut kyllä 1900-luvun alusta alkaen siellä, mutta se ei ollut pandemiana. Pandemia puhkesi vasta 80-luvulla. Kristityt alkoivat vetomaan siinä, että se on Jumalan kosto homoseksuaalisuudesta. Sitten se muuttui yhtäkkiä homorutoksi, kunnes sitten joskus 85-86, kun ensimmäinen nainen sairastui. Niin sitten alettiin huomata, että ai niin, siellä voisi tehdä jotain tutkimusta, että olisiko siellä jotain parannuskeinoja. Parannuskeinoja ei ole löytynyt, mutta on sopivat lääkkeet, joilla estetään sen tarttuminen. Sitten myöskin eliniänodote on tullut hyväksi. Ihmiset, jotka harrastaa enemmän seksiä vieraiden kanssa, niin ne ottaa PrEPin käyttöön, jolloin tartuntavaara tulee pienemmäksi ja PrEP on ilmainen. Enää ainakaan hyvinvointimaissa ei leviä enää, että siihen on kuollut miljoonia. Tulla näkyväksi. Suuri osa seksuaalivähemmistöön kuuluvista ikääntyneistä ne jää kaappiin. Ne on piilossa, niitä ei näy, niitä ei huomioida missään. Kaikkein tärkeintä ei ole tulla sieltä kaapista ulos. Siellä saa ihan vapaasti olla. Mutta meidän tehtävä on luoda siitä ulos tulemiselle mahdollisuus niin, että siinä on turvallinen alustaminen astua sieltä kaapista pois. Koska kumminkin yhteiskunta ei ole vielä valmis siinä, että myöskin ikääntyneissä kuuluu seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön. Aina oletetaan, että kun tulee tarpeeksi ikäinen, niin viisastuu eikä niitä ole. Mutta kun se on eli-ikäinen, se on se lahja, jonka me ollaan saatu, niin miksi me siitä luovuttaisiin? Eniten on vihapuheet ja toisarvostaminen. Jos on transihminen, joka on päässyt jo eläkkeelle asti, työyhteisö ei ole sitä niin paljon kammoksunut. Mutta sitten kun mennään eläkeläisryhmiin, niin siellä saattaa olla, että siellä katsotaan vähän kieroon, katsotaan sitä, että siellä on joku erilailla pukeutuva, oleva tai käyttäytyvä. Koska seksuaalisuus tai sukupuolen moninaisuus, se pitää olla yhteiskunnassa myöskin ikääntyneillä huomioitu. Yhtenä tärkeimpänä osana sateenkaarisenioreilla nimenomaan tuoda esiin moninaisuus myöskin ikääntyneiden palveluihin. Tutkimuksen mukaan sateenkaarisenioreista 80% ainoastaan uskaltaa käyttää ihan täysillä palveluita, mitä on tarjolla. Osa jätetään pois käyttämättä sen takia, että pelko siitä, että paljastuu. Ja tämä on iso ongelma, saada ihmiset uskomaan, että hei, vaikka mä kuulun vähemmistöön, niin mulla on oikeus palveluihin. Ja se, että ei luoteta siihen, että jos jossain pienessä kylässä joku kertoo, että mä kuulun vähemmistöön ja mä haluaisin kokeilla tällaista, että onko teillä jotain esimerkiksi seksuaalivähemmistöön suunnattuja ryhmiä tai jotain, niin ei uskalla kysyä, koska siellä vastustus voi olla aika rajua. Mun suurin haaveeni on se, että me saadaan joka ikiseen hyvinvointialueen ikääntyneen palveluihin koulutettua sateenkaarisertifikaatti. Ja se ei ole pelkästään sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöille, vaan se kuuluu myöskin invalidit, vähemmistöön kuuluvat ihmisryhmiä, niin kuin saamelaiset. Kaikki kuuluu siihen piiriin. Se moninaisuus on paljon enemmän kuin vain pelkkä seksi tai siihen liittyvät asiat. Seksuaalisuus on enemmän kuin mikään seksiasia. Se on siis elämäntapa, joka vaikuttaa. Ja mä uskon ja toivon, että saataisiin myöskin aikaiseksi se, että Suomeen saataisiin Tukholman lailla yksi palvelukoti, joka olisi suunnattu myöskin osittain seksuaalivähemmistöille. Ruotsissa on ensimmäinen tällainen Regnbågen, ja mä toivon, että me saataisiin johonkin kaupunkiin Suomessa myöskin semmoisen, koska se toisi semmoisen turvallisen paikan niille, jotka haluaisi kokea edes yhden kerran elämässä niin, että mut on hyväksytty, ettei tarvitse ajatella, että mitä nuo toiset ajattelee.